Eipä hei kaikki ja pahoittelut. On ollut kiireitä, niin ei ole videoita kerennyt tehdä. Nyt olisi tämmönen sipsin maisteluvideo. Löytyi tuosta lähikaupasta tämmönen uutuusmaku Estrella. Valmistanutko Sriracha maiju? Mä äsken jo aukasin tän pussin. Täällä on ainesosat, mitä siihen tulee. En ala luetteleen, pidätetään vähän aikaa. Tässä pistäkää pausille, jos haluatte lukia ne. Sitten on tässä näitä kaloreita ja mitä nää nyt energiat ja rasvat, hiilihydraatit, proteiinit, suolamäärät. Joo. Tämmönen. Mut ei siinä. Mäpä otan nyt maistiaisen ekaa kertaa. Mille maistuu? Nyt läksi tästä näin. Ei ensimmäisellä vielä. Onpa toinen. Ei vieläkään ilman. Kolmas. Tämä on vähän niinku semmoista tulisen kerman ja chilin semmoista makuyhdistettä. Ei huono. Kannattaa kokeilla. Tämmönen Estrellan Sriracha maiju. Miten tuo sanotaan? Maiju. Jep. Ja tää ei oo sitten tehty yhteistyössä Estrellan kanssa. Tässä on vähän piilomainontaa, mutta hyvää on. Ja ainahan on Estrellan tuotteet ollut hyviä, niin kuin Taffelinkin, mutta maistellaan sitä jossakin vaiheessa Taffelisin uutuuksia sitten. Mutta ei muuta kuin hyvää kesäodotusta kaikille. Eiköhän tässä taas kuvailla, kun alkaa nämä kiireet hellittää. Morjens.